Olemme siirtymässä aika kiinnostavaan uuteen työskentelyn vaiheeseen. Sinun ei aina tarvitse avata Gmailia, käydä läpi 50 viestiä, hyppiä välilehdeltä toiselle ja selvittää itse mikä on tärkeää. Kun Gmail on yhdistetty ChatGPT:hen, voit esittää postilaatikostasi tavallisia kysymyksiä. Esimerkiksi, mikä vaatii huomiotani tänään, mitä tämä asiakas oikeastaan hyväksyi, tai laadi siisti vastaus tähän viestiketjuun. Tässä videossa näytän vaihe vaiheelta, miten Gmail yhdistetään ja sen jälkeen, mitä hyödyllistä sillä oikeasti voi tehdä. Ei monimutkaista teknistä jargonia. Seuraa vain mukana. Aloitetaan lyhyellä selityksellä. ChatGPT:ssä Gmail on saatavilla laajennushakemistön kautta. Laajennus yhdistää ChatGPT:n valtuuttamaasi Gmail-tiliin. Tämä tarkoittaa, että ChatGPT voi käyttää Gmailia, kun pyydät sitä etsimään, lukemaan, tiivistämään, järjestämään tai valmistelemaan sähköposteihisi liittyviä asioita. Se ei automaattisesti näe kaikkia omistamiasi Google-tilejä. Sinä valitset tilin ja hyväksyt käyttöoikeuden. Lisäksi käytettävissä olevat tarkat toiminnot voivat riippua tilauksestasi, työtilan asetuksista, alueestasi ja käyttöoikeuksista. Tässä on nykyinen yhdistämispolku. Avaa ChatGPT ja siirry laajennuksiin. Laajennushakemistön voi avata sivupalkista tai asetuksista sen mukaan, millaista käyttöliittymää käytät. Hae Gmailia. Nykyinen Gmail-listaus on tarkoitettu Gmailin lukemiseen ja hallintaan. Avaa se ja tarkista ennen yhdistämistä, mitä se voi tehdä. Jos yhdistä-painike ei ole käytettävissä tai se on poissa käytöstä, syynä on yleensä tilauksesi, alueesi tai työtilan ylläpitäjän asettama rajoitus. Valitse seuraavaksi yhdistä, jos se on käytettävissä. ChatGPT ohjaa sinut Googlen valtuutusprosessiin. Valitse se Gmail-tili, jota todella haluat käyttää. Lue sitten käyttöoikeusnäyttö huolellisesti. Tämä kohta on tärkeä. Älä vain paina hyväksymispainiketta vauhdilla, koska tutoriaali käskee niin tekemään. Tarkista mitä Google kertoo ChatGPT:n pyytävän. Jos olet siihen tyytyväinen, jatka. Kun valtuutus on valmis, palaat ChatGPT:hen ja Gmail tulee käytettäväksi yhdistettynä laajennuksena. Kun Gmail on yhdistetty, voit ottaa sen suoraan käyttöön keskustelussa. Yksi helppo tapa on mainita Gmail @merkillä. ChatGPT:ssä voit myös avata plus-valikon, valita lisää ja valita laajennuksen, jos tämä vaihtoehto näkyy käyttämässäsi käyttöliittymässä. Ajattele sitä niin, että annat ChatGPT:lle luvan avata oikean työkalupakin vain silloin, kun tehtävä vaatii sähköpostin käyttöä. Nyt päästään hyödylliseen osuuteen. Kuvittele, että avaat kannettavan tietokoneesi ja odottamassa on kymmeniä viestejä. Sen sijaan, että lukisit ensin jokaisen aiherivin, pyydä Gmailia ChatGPT:n kautta tunnistamaan keskustelut, jotka vaativat huomiota. Voit esimerkiksi sanoa, käy viimeisimmät sähköpostini läpi ja kerro, mitkä 5 vaativat minulta vastausta, päätöstä, maksua tai määräajan hoitamista. Tarkoitus ei ole antaa tekoälyn päättää elämästäsi sokeasti. Tarkoitus on muuttaa sekava postilaatikko lyhyeksi aloituslistaksi, jotta tiedät mistä aloittaa. Tämä on hyödyllinen silloin, kun tiedät vastauksen olevan jossain Gmailissa, mutta et tiedä missä. Kysy esimerkiksi, etsi viimeisin keskusteluni verkkosivuprojektista ja tiivistä, mistä sovimme, mitkä asiat ovat vielä auki ja kuka lupasi tehdä mitä. Gmail voi nostaa esiin olennaisen keskustelun
ja ChatGPT voi muuttaa pitkän viestiketjun päätöksiksi, avoimiksi kysymyksiksi ja seuraaviksi vaiheiksi. Se on paljon mukavampaa kuin 20 vastauksen selaaminen ja kokonaisuuden kokoaminen mielessäsi. Seuraavaksi vastaukset. Sen sijaan, että tuijotat viestiä ja mietit, mitä ihmettä tähän pitäisi vastata, pyydä ChatGPT:tä luonnostelemaan vastaus viestiketjun kontekstin perusteella. Voit kertoa sille sävyn, pituuden ja sen, mitä vastauksella pitäisi saavuttaa. Esimerkiksi laadi ystävällinen ja ammattimainen vastaus, vastaa 3 kysymykseen, pidä vastaus alle 120 sanassa ja ehdota puhelua tälle viikolle. Sen jälkeen voit sanoa, tee siitä lämpimämpi, lyhyempi tai selkeytä pyyntöä. Tarkistat viestin edelleen itse. ChatGPT vain vie sinut paljon lähemmäs valmista vastausta. Jos työskentelet asiakkaiden, liidien, toimittajien tai rekrytoijien kanssa, tästä voi olla vielä enemmän hyötyä. Pyydä Gmailia etsimään keskustelut, joissa odotat edelleen vastausta, tai keskustelut, joissa joku pyysi sinulta jotain, etkä ole vielä vastannut. Pyydä sitten ChatGPT:tä valmistelemaan tärkeimpiin lyhyet seurantaviestit. Tässä vaiheessa yhteys alkaa tuntua vähemmän chatbot-tempulta ja enemmän pieneltä avustajalta, joka toimii postilaatikkosi päällä. Vielä yksi yksinkertainen käyttötapa. Muuta sähköpostit tehtäviksi. Pyydä ChatGPT:tä käymään olennaiset viestit läpi ja poimimaan määräajat, päätökset, henkilöt, joihin sinun pitää olla yhteydessä, lähetettävät asiakirjat ja kaiken, mitä lupasit tehdä. Nyt sinulla on selkeä tehtävälista 10 erillisen keskustelun sijaan. Esihenkilöille ja pienyrittäjille tästä voi olla erityisen paljon hyötyä, koska työ piiloutuu usein hiljaisesti sähköposteihin. Ja kyllä, tämä voi liittyä myös rahaan, mutta ei millään naurettavalla rikastu hetkessä tavalla. Hyöty syntyy yleensä ajasta ja asioiden loppuun saattamisesta. Freelancer voi vastata asiakkaille nopeammin. Myyjä voi valmistella parempia seurantaviestejä. Pienyrittäjä voi käyttää vähemmän aikaa sähköpostin lajitteluun ja enemmän aikaa myyntiin tai työn toimittamiseen. Esihenkilö voi mennä kokoukseen niin, että keskustelujen historia on jo tiivistettynä. Jos säästät päivittäin edes osan toistuvasta hallinnollisesta työstä, voit käyttää sen ajan työhön, joka oikeasti tuottaa arvoa. Siinä on tämän todellinen idea. Ennen kuin yhdistät työsähköpostin, selvitä millaisen käyttöoikeuden annat. Google näyttää sinulle valtuutuspyynnön, ja myös ChatGPT:ssä on laajennusten käyttöoikeuksien hallintatoimintoja. Tilisi tai työtilasi käyttöön otetuista toiminnoista riippuen, Gmail saattaa pystyä lukemaan tietoja, ja käytettävissä voi olla myös muita toimintoja. Ylläpitäjäsi voi lisäksi rajoittaa sitä, mitä sovellus saa tehdä. Arkaluontoisten työsähköpostien kanssa aloita varovasti, tarkista tärkeät toiminnot ja katkaise sovelluksen yhteys, jos et enää halua sen olevan yhdistettynä. Tekoälystä on hyötyä. Käyttöoikeuksien myöntäminen niitä lukematta ei ole. Laitetaan hyödylliset asiat nopeasti yhteen listaan. Kun Gmail on yhdistetty, voit priorisoida postilaatikon, etsiä vanhoja keskusteluja, tiivistää pitkiä viestiketjuja, valmistella luonnosvastauksia, muotoilla vastauksia uudelleen eri sävyyn, poimia tehtäviä ja määräaikoja, tutkia aiempia asiakaskeskusteluja, tunnistaa jatkotoimia, muuttaa sähköpostihistorian jäsennellyiksi muistiinpanoiksi tai raporteiksi ja, riippuen siitä, mitä toimintoja tilisi tai työtilasi sallii,
käyttää muita Gmail-toimintoja asianmukaisesti tarkistettuna ja tarvittavilla käyttöoikeuksilla. Tärkeintä on, ettet anna ChatGPT:lle rajatonta vapautta. Annat sille työkalun ja pyydät sitä tekemään tietyn tehtävän. Jos yhdistät Gmailin tänään, aloita tällä kehotteella. Käy viimeisimmät sähköpostini läpi. Priorisoi kaikki, jotka liittyvät vastaukseen, määräaikaan, maksuun, päätökseen tai seurantaan. Anna minulle lyhyt tehtävälista ja valmistele luonnosvastaukset 3 tärkeimmän keskustelun pohjalta. Tarkista tulokset itse ennen kuin toimit. Tämä yksi työnkulku näyttää jo, miksi työkalujen yhdistäminen tekoälyyn on eri asia kuin satunnaisten kysymysten esittäminen chatbotille. Tältä työn tulevaisuus näyttää. Vähemmän klikkailua, enemmän sen kertomista järjestelmälle, mitä lopputulosta tarvitset. Seuraavaksi muutamme tämän kokonaiseksi päivittäiseksi Gmail-työnkuluksi.